Katsomaan mitä tekee JK, mitä tekee muut. Siitä lähtee 4 kertaa 100 metriä loppukilpailun käyntiin. Ja erittäin tyylikkäästi näyttäisi lähtevän siellä kyllä Kuusiniemen tuo kaarijuoksu sujuu erittäin tyylikkäästi. Myöskin vaihto osuu siinä hyvin nappiin ja JK menee hyvin. Mutta erittäin hyvin siellä menee myös Polvijärven urheilijat. Heillä Santeri Örn siellä sitten ankkuriosuudella muun muassa. Ja Polvijärven urheilijat vaihtaa erinomaisesti. Siellä Samu Käykkä lähtee Matti Sahtisen jälkeen viemään viestiä eteenpäin. Ja miten siinä tulee lasit päässä, totta kai tiukasti niin kuin kuuluu. Konstaala Tupa antaa Arttu Peltolalle sitten hetken kuluttua viestikapulon. Ja nyt on Peltola tiukassa paikassa, kun Polvijärven urheilijat ja Santeri Örn tulee sieltä Suomen mestarijuoksija 100 metriltä ja näyttää, että hän on täällä juossut ennenkin kovaa Lahdessa. Nostaa käden ylös, 40-20 on voittoaika. Mennään kovempaa kuin viime vuonna 200 40-19. Polvijärven urheilijat dominoi 4 kertaa 100 metrillä. Ja kuten nähdään siinä Örn päästää sieltä sitten varmasti maistuvat tuuletukset ilmoille niin kuin pitääkin. Suomen mestari Tamouden kalvakisoja 7 siinä näyttää, että homma toimii. Polvijärven urheilijat 4 kertaa 100 metrin Suomen mestari. Oli kyllä todella vahva juoksu nyt Polvijärveltä. Siellä viilattiin tuosta alkuerää ajasta kyllä todella isolla kädellä pois. Vaihdot toimi hienosti ja kyllä siellä sitten osoitettiin ankkuriosuudella vahvuus 100 metrillä. Santeri Örn tuli ja dominoi ja sieltä selkeeseen mestaruuteen. Ja nyt on JKU kammettu tästä miesten 4 kertaa 100 mestaripaikalta ulos. Aikamoinen veto kyllä Polvijärven urheilijoilta ja tuo aika 40-19 on kovaa valuutta. Suomen ennätys 40.07 Turun Urheiluliitolla. Se saa vielä olla tuolta 90-luvun lopulta koskemattomana, mutta tässä vielä varmasti tietää siinä aika tarkkaa tilanteen Samu Käykkä, kun Kapulan antaa Santeri Örnille tuossa paikassa, että tämä kippari kyllä pitää huolen, että loppusuora mennään niin nopeasti, että sieltä ei muuta kuin voittajan käsi